Kadetti on jälleen moottorilla varustettuna. Kyllähän se toisaalta oli jo perjantai-iltana. Siellä oli moottori keulilla ja ensi startti suoritettiin perjantaina. Ja ensi startin jälkeen ihmeteltiin, tai no ei sitä nyt oikeastaan hirveästi ihmetelty. Mökki on täynnä öljynkeryistä savua, joten siinä sitten vaihtoehtona oli ottaa imusarja irti ja nähdä kolmospytyssä venttiilien päällä öljyä. No, eihän se nyt sitten vaatinut kovin kummosta ynnäilyä, että sieltähän on sitten kitti irronnut imukanavasta. No, kansi pöydälle sitten ja ihmettelyä. Ja kyllä siellä sitten loppuviimein löytyi, että kitin nurkka oli pikkusen irti, vaikka se nyt oli sitten Bracklaneilla kanava putsattu ja paineilmalla puhalleltu ja kaikki tämmöiset tehty, että se tarttuu kunnolla, mutta kyllä se sitten vaan oli jäänyt aavistuksen verran irvistään sieltä. Ja tietysti se nyt on vähän tommonen imukanava kova paikka tuolle kitille, koska siellähän on alipaine siellä imukanavassa ja se sitten repii aika pienestäkin reiästä sen öljyn sinne kanavaan. Ja no, ei se. Korjaus on suoritettu. Kitit on vaihdettu ja nyt moottori on menossa takaisin kasaan päin. Ja eihän sitten enää paljon puutu. Ja ei tämän nyt aikataulun puolesta taas sitten pahakaan. Nyt on lauantai ja dyno on vasta maanantaina. Ja kisahan on vasta torstaina. Tai ensimmäinen kisapäivä on torstaina ja nimenomaan iltapäivällä. Niin eihän tässä vielä ole minkäänlaista kiirettä. Ja palataan seuraavassa videossa sitten dynoretkeen.